learningphrases.com. Lūdzu, abonē manu YouTube kanālu. Tu izskaties satriecoši. Näytät upealta. Näytät upealta. Näytät upealta. Man patīk tavs stils. Pidän tyylistäsi. Pidän tyylistäsi. Pidän tyylistäsi. Tev vajadzētu lepoties ar sevi. Sinun pitäisi olla ylpeä itsestäsi. Sinun pitäisi olla ylpeä itsestäsi. Sinun pitäisi olla ylpeä itsestäsi. Man patīk tava attieksme. Pidän asenteestasi. Pidän asenteestasi. Pidän asenteestasi. Tu esi lielisks klausītājs. Olet todella hyvä kuuntelija. Olet todella hyvä kuuntelija. Olet todella hyvä kuuntelija. Man patīk tavs smaids. Pidän hymystäsi. Pidän hymystäsi. Pidän hymystäsi. Tu esi brīnišķīgs. Olet ihana. Olet ihana. Olet ihana. Man patīk tavs vārds. Pidän nimestäsi. Pidän nimestäsi. Pidän nimestäsi. Tava balss ir lieliska. Äänesi on mahtava. Äänesi on mahtava. Äänesi on mahtava. Man patīk tava atvērtība. Pidän avoimuudestasi. Pidän avoimuudestasi. Pidän avoimuudestasi. Tu esi patiešām stiprs. Olet todella vahva. Olet todella vahva. Olet todella vahva.
Man ļoti patīk tava jaunā frizūra. Rakastan uutta hiustyyliäsi. Rakastan uutta hiustyyliäsi. Rakastan uutta hiustyyliäsi. Tu man dod cerību. Annat minulle toivoa. Annat minulle toivoa. Annat minulle toivoa. Es apbrīnoju tavu drosmi. Ihailen rohkeuttasi. Ihailen rohkeuttasi. Ihailen rohkeuttasi. Tu esi iedvesma mums visiem. Inspiroit meitä kaikkia. Inspiroit meitä kaikkia. Inspiroit meitä kaikkia. Es novērtēju tavu godīgumu. Arvostan rehellisyyttäsi. Arvostan rehellisyyttäsi. Arvostan rehellisyyttäsi. Tev ir lieliska humorizjūta. Sinulla on todella hyvä huumorintaju. Sinulla on todella hyvä huumorintaju. Sinulla on todella hyvä huumorintaju. Man ir tā paveicies, ka es tevi pazīstu. Olen todella onnekas, kun saan tuntea sinut. Olen todella onnekas, kun saan tuntea sinut. Olen todella onnekas, kun saan tuntea sinut. Tu smaržo labi. Tuoksut tosi hyvältä. Tuoksut tosi hyvältä. Tuoksut tosi hyvältä. Es nespēju beigt par tevi domāt. En voi olla ajattelematta sinua. En voi olla ajattelematta sinua. En voi olla ajattelematta sinua. Tu esit gudrs. Olet niin fiksu. Olet niin fiksu. Olet niin fiksu. Man patīk tava gaita. Pidän siitä, miten kävelet. Pidän siitä, miten kävelet. Pidän siitä, miten kävelet.
Tu izskaties satriecoši, kā vienmēr. Näytät tyrmäävältä, niin kuin aina. Näytät tyrmäävältä, niin kuin aina. Näytät tyrmäävältä, niin kuin aina. Man patīk tavs domāšanas veids. Pidän siitä, miten ajattelet. Pidän siitä, miten ajattelet. Pidän siitä, miten ajattelet. Tu esi īsts draugs. Olet tosi ystävä. Olet tosi ystävä. Olet tosi ystävä. Man patīk tava enerģija. Pidän energiastasi. Pidän energiastasi. Pidän energiastasi. Tu esi lielisks piemērs mums visiem. Olet mahtava esimerkki meille kaikille. Olet mahtava esimerkki meille kaikille. Olet mahtava esimerkki meille kaikille. Man patīk tava pašpārliecinātība. Pidän itsevarmuudestasi. Pidän itsevarmuudestasi. Pidän itsevarmuudestasi. Tev ir pašas labākās idejas. Sinulla on kaikkein parhaat ideat. Sinulla on kaikkein parhaat ideat. Sinulla on kaikkein parhaat ideat. Es abrīnoju tavu isturību. Ihailen sinnikkyyttäsi. Ihailen sinnikkyyttäsi. Ihailen sinnikkyyttäsi. Tu esi tik unikāls. Olet niin ainutlaatuinen. Olet niin ainutlaatuinen. Olet niin ainutlaatuinen. Man patīk tavi videoklipi. Rakastan videoitasi. Rakastan videoitasi. Rakastan videoitasi. Tu patiešām esi kaut kas īpašs. Olet jotain todella erityislaatuista.
Olet jotain todella erityislaatuista. Olet jotain todella erityislaatuista. Es esmu tevi iemīlējies. Olen rakastunut sinuun. Olen rakastunut sinuun. Olen rakastunut sinuun. Tu esi saules stariņš. Olet kuin auringon säde. Olet kuin auringon säde. Olet kuin auringon säde. Es abrīnoju tavu spontanitāti. Ihailen spontaaniuttasi. Ihailen spontaaniuttasi. Ihailen spontaaniuttasi. Tu esi neatvairāms. Olet vastustamaton. Olet vastustamaton. Olet vastustamaton. Man patīk tavs entuziasms. Pidän innokkuudestasi. Pidän innokkuudestasi. Pidän innokkuudestasi. Tu esi visionārs. Olet visionääri. Olet visionääri. Olet visionääri. Es abrīnoju tavu optimismu. Ihailen optimismiasi. Ihailen optimismiasi. Ihailen optimismiasi. Tu šobrīd esi pelnījis apskāvienu. Ansaitset halauksen juuri nyt. Ansaitset halauksen juuri nyt. Ansaitset halauksen juuri nyt. Man ļoti patīk pavadīt ar tevi laiku. Nautin todella viettää aikaa kanssasi. Nautin todella viettää aikaa kanssasi. Nautin todella viettää aikaa kanssasi. Tu vienmēr esi tik jauks. Olet aina niin mukava.
Olet aina niin mukava. Olet aina niin mukava. Man patīk tavs jaunās kurpes. Rakastan uusia kenkiäsi. Rakastan uusia kenkiäsi. Rakastan uusia kenkiäsi. Tevi sagaida gaiša nākotne. Sinulla on edessäsi loistava tulevaisuus. Sinulla on edessäsi loistava tulevaisuus. Sinulla on edessäsi loistava tulevaisuus. Man patīk tavs radošums. Rakastan luovuuttasi. Rakastan luovuuttasi. Rakastan luovuuttasi. Tu esi spēcīga sieviete. Olet voimakas nainen. Olet voimakas nainen. Olet voimakas nainen. Es esmu tik priecīgs, ka mēs satikām viens otru. Olen niin iloinen, että löysimme toisemme. Olen niin iloinen, että löysimme toisemme. Olen niin iloinen, että löysimme toisemme. Tu esi ļoti pievilcīgs vīrietis. Olet todella puoleensa vetävä mies. Olet todella puoleensa vetävä mies. Olet todella puoleensa vetävä mies. Es esmu tik priecīgs tevi satikt. Onpa mukava nähdä. Onpa mukava nähdä. Onpa mukava nähdä. Tev ir lieliska figūra. Sinulla on mahtava vartalo. Sinulla on mahtava vartalo. Sinulla on mahtava vartalo. Es tevi abrīnoju. Ihailen sinua. Ihailen sinua. Ihailen sinua. Tavi vecāki noteikti ar tevi ļoti lepojas. Vanhempasi ovat varmasti hyvin ylpeitä sinusta. Vanhempasi ovat varmasti hyvin ylpeitä sinusta.
Vanhempasi ovat varmasti hyvin ylpeitä sinusta. Es tev uzticos. Luotan sinuun. Luotan sinuun. Luotan sinuun. Tavs smaids mani vienmēr padara laimīgu. Hymysi saa minut aina iloiseksi. Hymysi saa minut aina iloiseksi. Hymysi saa minut aina iloiseksi. Es zinu, ka tu to spēji izdarīt. Tiedän, että pystyt siihen. Tiedän, että pystyt siihen. Tiedän, että pystyt siihen. Tu esi mana mīļākā aktrise. Olet lempinäyttelijättäreni. Olet lempinäyttelijättäreni. Olet lempinäyttelijättäreni. Man patīk, kā tu runā. Rakastan sitä, miten puhut. Rakastan sitä, miten puhut. Rakastan sitä, miten puhut. Tev ir reputācija, ka esi labs cilvēks. Maineesi mukaan olet mukava tyyppi. Maineesi mukaan olet mukava tyyppi. Maineesi mukaan olet mukava tyyppi. Es esmu tik laimīgs, ka mēs satikāmies. Olen niin iloinen, että tapasimme. Olen niin iloinen, että tapasimme. Olen niin iloinen, että tapasimme. Tu izskaties fenomenāli. Näytät ilmiömäiseltä. Näytät ilmiömäiseltä. Näytät ilmiömäiseltä. Es abrīnoju tavas retoriskās prasmes. Ihailen retorisia taitojasi. Ihailen retorisia taitojasi. Ihailen retorisia taitojasi. Tu esi tik laipns. Olet niin kiltti. Olet niin kiltti. Olet niin kiltti.
Man patīk tavs akcents. Pidän aksentistasi. Pidän aksentistasi. Pidän aksentistasi. Tu izskaties fantastiski tajā kleitā. Näytät fantastiselta tuossa mekossa. Näytät fantastiselta tuossa mekossa. Näytät fantastiselta tuossa mekossa. Es tevi mīlu. Rakastan sinua. Rakastan sinua. Rakastan sinua. Tu esi satriecošs dejotājs. Olet mahtava tanssija. Olet mahtava tanssija. Olet mahtava tanssija. Es tev ticu. Uskon sinua. Uskon sinua. Uskon sinua. Tev ir laba gaume. Sinulla on hyvä maku. Sinulla on hyvä maku. Sinulla on hyvä maku. Es ticu tavām spējām. Uskon sinuun. Uskon sinuun. Uskon sinuun. Tu esi neticami talantīgs dziedātājs. Olet uskomattoman lahjakas laulaja. Olet uskomattoman lahjakas laulaja. Olet uskomattoman lahjakas laulaja. Es ļoti lepojos ar tevi. Olen niin ylpeä sinusta. Olen niin ylpeä sinusta. Olen niin ylpeä sinusta. Tu esi pati labākā mamma pasaulē. Olet maailman paras äiti. Olet maailman paras äiti. Olet maailman paras äiti. Es gribu tevi satikt. Haluan nähdä sinut. Haluan nähdä sinut. Haluan nähdä sinut. Tava laime ir lipīga. Onnellisuutesi on tarttuvaa.
Onnellisuutesi on tarttuvaa. Onnellisuutesi on tarttuvaa. Es gribu tevi apmīļot. Haluan halailla kanssasi. Haluan halailla kanssasi. Haluan halailla kanssasi. Tu esi izcils tētis. Olet erinomainen isä. Olet erinomainen isä. Olet erinomainen isä. Es gribu tev palīdzēt. Haluan auttaa sinua. Haluan auttaa sinua. Haluan auttaa sinua. Tu esi tik jauks. Olet niin söpö. Olet niin söpö. Olet niin söpö. Man patīk tavas acis. Rakastan silmiäsi. Rakastan silmiäsi. Rakastan silmiäsi. Tu esi tik smieklīgs. Olet niin hauska. Olet niin hauska. Olet niin hauska. Es gribu tevi noskūpstīt. Haluan suudella sinua. Haluan suudella sinua. Haluan suudella sinua. Tev vajadzētu būt modelim. Sinun pitäisi olla malli. Sinun pitäisi olla malli. Sinun pitäisi olla malli. Man patīk strādāt kopā ar tevi. Rakastan työskennellä kanssasi. Rakastan työskennellä kanssasi. Rakastan työskennellä kanssasi. Tu sagādā prieku apkārtējiem. Tuot iloa kaikille ympärilläsi. Tuot iloa kaikille ympärilläsi. Tuot iloa kaikille ympärilläsi. Es gribu darīt tevi laimīgu. Haluan tehdä sinut onnelliseksi.
Haluan tehdä sinut onnelliseksi. Haluan tehdä sinut onnelliseksi. Tu esi mans varonis. Olet sankarini. Olet sankarini. Olet sankarini. Es gribu tevi apercēt. Haluan mennä naimisiin kanssasi. Haluan mennä naimisiin kanssasi. Haluan mennä naimisiin kanssasi. Tu esi tik charmants. Olet niin hurmaava. Olet niin hurmaava. Olet niin hurmaava. Es vēlētos dzīvot kopā ar tevi. Rakastaisin asua kanssasi. Rakastaisin asua kanssasi. Rakastaisin asua kanssasi. Tu esi elpo aizraujošs. Olet henkeä salpaava. Olet henkeä salpaava. Olet henkeä salpaava. Es gribu būt līdzīgs tev. Haluan olla kuin sinä. Haluan olla kuin sinä. Haluan olla kuin sinä. Es gribu būt ar tevi. Haluan olla kanssasi. Haluan olla kanssasi. Haluan olla kanssasi. Tu esi mana mūža mīlestība. Olet elämäni rakkaus. Olet elämäni rakkaus. Olet elämäni rakkaus. Tu esi lielisks skolotājs. Olet mahtava opettaja. Olet mahtava opettaja. Olet mahtava opettaja. Paldies, ka runāji ar mani. Kiitos, kun puhuit kanssani. Kiitos, kun puhuit kanssani. Kiitos, kun puhuit kanssani. Paldies tev par atbalstu. Kiitos tuestasi.
Kiitos tuestasi. Kiitos tuestasi. Paldies tev par visu tavu palīdzību. Kiitos kaikesta avustasi. Kiitos kaikesta avustasi. Kiitos kaikesta avustasi. Paldies par taviem laipnajiem vārdiem. Kiitos kauniista sanoistasi. Kiitos kauniista sanoistasi. Kiitos kauniista sanoistasi. Paldies, ka noskatījies manu videoklipu. Kiitos, kun katsoit videoni. Kiitos, kun katsoit videoni. Kiitos, kun katsoit videoni. Learningphrases.com. Lūdzu, abonē manu YouTube kanālu.